Haluatko kehittyä muusikkona? Tökkiikö tavalliset harjoitukset? Ei hätää! Kokeile näitä helppoja kikkoja. Onnistut varmasti. Häks. Musiikki koostuu sävelistä ja soinnuista, jotka ovat lopulta vain aakkosten kirjaimia. Niitä voi treenata näin. Osta aakkosia. Synkkämieliset voivat valita mustia molliaakkosia, mutta itse suosin sirkusaakkosia, joissa on myös iloisia duurin sävyjä mukana. Osa pussista löytyvistä kirjaimista on turhia, joten ne voi diskata. Sävelten lisäksi teorianörtit voivat harjoitella roomalaisia numeroita, eli sointuasteita. Nauti sitten nämä valitsemasi kirjaimet suun kautta. Musiikin opiskelu ei ole koskaan ollut näin herkullista. Laita siis soitin syrjään ja kipaise kauppaan. Ja Vocal Coachingia tapastuuta videolla esitettyjen menetelmien toimivuudesta.